Eli Suomikin on harkitsemassa tämmöistä aktiivisempaa siirtolaispolitiikkaa. Aiotaanko sinne houkutella siirtolaisia vai vain valikoidaan, ketä sinne pyrkii? Kyllä minä olen sitä mieltä, että meidän pitää olla sillä tavalla valikoiva, että nimenomaan työhön perustuva maahanmuutto on se joka on niin kuin pääasiallinen. Totta kai pakolaisikin jonkun verran on, mutta se on eri asia. Mutta nimenomaan työperäinen maahanmuutto, ja me tarvitaan hoitavia käsiä ja myös kädentaitajia, koska nyt näyttää siltä, että Suomen väestö vanhenee niin nopeasti. Meillä on kohta suuri osa kansasta, vanhemmasta kansasta eläkkeellä, eli suuret ikäluokat ovat eläkkeellä ja työntekijöitä on vähemmän. Eli meillä tulee ihan tämmöinen demografinen ongelma tässä asiassa. Eduskuntahan on tietysti myös muilta osin hyvin suurten haasteiden edessä. Koko Suomen talous tällä hetkellä, niin kuin täällä Australiassakin, eli tämä koko maailmanlaajuinen finanssikriisi ja talouskriisi, että se tulee aiheuttaa meille tänä keväänä isoja päätöksiä. Siellä puhutaan miljardien tuista pankeille, että pankit pystyisivät takaamaan firmoille luototusta. Ja ongelmahan ei ole meidän sisäsyntyinen, vaan se on koko maailman laajuinen ongelma. Ja jos ei vienti vedä, niin se ei vedä. Sen verran kuulin tuossa suurlähettiläältä, että onneksi täällä Australiassa niin Suomen vienti on tänne parantunut koko ajan, mutta muilta osin niin kuin Suomen suuret ostajamaat USA ja Länsi-Eurooppa, niin todellakin niin vienti on sinne vähentynyt ja menetäytynyt sitten kotimarkkinoilla, joka on noin 2/3 koko markkinoista, niin kuluttaa suomalaisia tuotteita ja palveluja. No miltäs tämä, jos tässä nyt lamaa tulee tai kuitenkin nyt talous hidastuu, niin miltä tämä vaikuttaa siellä Suomessa? Ollaanko siellä hyvin pessimistisiä? Pelätäänkö, että tulee yhtä paha lama kuin edellinen vai miten tähän suhtaudutaan? Tämä on hieman eri luonteinen. Silloinhan Neuvostoliitto romahti ja koko Neuvostoliiton kauppa, johon Suomi oli hyvin vahvasti sitoutunut. Ja sitten toinen asia oli, että meillä oli valuuttaluotot ja nyt meillä ei ole onneksi niitä kaatumassa ihmisten kynsiin. Eli silloinhan ihmisiä ja firmoja, ihan hyviä elinkelpoisiakin firmoja kaatui näihin valuuttaluottoihin, kun valuuttamuutos tuli, niin tuli korot nousi yhtäkkiä valtaviksi ja ne velat. Nyt itse asiassa korkokanta on matala ja jos sanotaan joku perhe, esimerkiksi on semmoisessa tilanteessa, että jompikumpi aikuisista siinä joutuu irtisanotuksi, niin siltikin he pystyvät ehkä pitämään asuntonsa ja maksamaan velkansa, lyhentämään velkaa, mutta vähän hitaammassa tahdissa. Että siinä mielessä ollaan turvallisemmassa tilanteessa, mutta totta kai siis onhan se valtava kustannuserä, kun yhtäkkiä on iso määrä työttömiä ja ne pitää alkaa sitten maksamaan veroeuroista kaikki tämä työttömien hoito ja yhteisöverot pienenevät kunnilla ja kuntien velkamäärä lisääntyy näin ollen. Ja miten järjestetään vanhusten palvelut, lasten palvelut, koulutukset niin edelleen. Ne on todella isoja haasteita. Aivan. Sä olet nyt toista kauttasi kansanedustajana. Ilmeisesti yksi kausi ei ollut riittävästi. Eli pidät tästä kansanedustajan työstäsi. No, tämä on omalla tavallaan hyvin mielenkiintoista ja vanhana toimittajana, tietysti kun olen eduskuntatalossa käynyt toimittajankin roolissa, niin on hienoa nähdä tämä toinenkin puoli tästä eduskuntatyöstä. Ja tuossa kun Juisesta oli puhetta niin aikoinaan, niin kun mä kysyin Juisalta silloin, kun tulin kansanedustajaksi, että mitäs minä nyt sitten teen, niin Juise sanoi, että puhu ilmaiseksi ja laskuta laulusta. Niin se on ollut se minun periaatteeni. Ja sitten tietysti olen pystynyt puhumaan eduskunnassa paljon sen puolesta, mistä olen laulanutkin, eli juuri näitä siirtomaan Suomen asioita, koettanut puolustaa maaseutua ja haja-asutusalueita, niitä ihmisiä, jotka siellä elävät ja yrittävät. Ja totta kai sitten taiteilijana olen myös aika paljon tämmöistä suomalaista kulttuuria koettanut puolustaa. Kyse on siis esimerkiksi työsuhdetekijäoikeuksista ja monikanavalaista ja näistä, jotka tulevat meillä eteen. Ja niissä ne on kovia haasteita, että miten me turvataan myös taiteilijoiden tekijän oikeudet esimerkiksi. Ja nämä on meille tärkeitä asioita. Kyllä. Tässä haastattelun lopuksi haluaisin vielä kysyä sellaisen asian, että jääkö sinulle aikaa haluamasi määrä tähän taiteilijan työhön? No kyllä se vähän on lapsen kenki jäänyt nyt tämä taiteilijan työ sillä, että toki viime vuonna tein country-levyn, kun country on minusta sellainen sydäntä lähellä oleva asia. Se on sanonut, mä oikein sanoisin, että se on kallis harrastus, ei levyt myy tällä hetkellä. Tuo downloadaus, imurointi on niin suurta tällä hetkellä Suomessa nuorison parissa ainakin, että levyjen myyntimäärät on pienentyneet kovasti ja keikolta se raha tulee sitten mitä tulee. Mutta rajoitetusti tein myös keikkaa, että varsinkin kesäaikana sitten laulataan näitä Tammerkosken sillalla tyyppisiä yhteislaulukeikkoja, mitä televisiossakin tein 7 vuotta. Ja ne on ihan mukavia. Ja sitten niin paljon kuin mahdollista, niin olen yrittänyt järjestää tällaisia
vierailuja ulkosuomalaisten luona. Ja siinä samalla vähän itsekin sitten näkee maailmaa. Että olin tässä Torontossa pari vuotta sitten se Vapaa-sana-lehden juhlissa puhumassa ja laulattamassa Kanadan suomalaisia. Ja nyt on tosiaan tämä hieno reissu tänne Australiaan. Vielä on jäljellä Melbournen ja Sydneyn keikat. Ja nyt tuossa on myöhemmin keväällä luvassa sitten yksi keikka Lontooseen ja Edinburghin suomalaisten pariin. Että tämä on aika hieno tapa myös niin kuin nähdä suomalaisia ja suomalaisten ihmisten elämää. Ja ennen kaikkea olen hyvin ylpeä siitä, että suomalaiset ovat niin hienosti menestyneet maailmalla. He ovat ahkeroa ja työtä tekevää väkeä ja kunnon väkeä, niin kuin sanotaan. Että sillä olen ollut hyvin ylpeä, kun olen tämmöisten isojen talojen terasseilla näitä haastatteluja tehnyt. No niin, kiitoksia sinulle oikein paljon, Mikko, käynnistä luonamme ja tervetuloa uudestaan mieluummin hieman pienemmin kuin 15 vuoden kuluttua. Kiitos.